No, nyt kun siellä on se häiriövalo, jos siellä palaa, niin meidän täytyy käynnistää tämä PC tästä. Ja se käynnistetään tästä nappulasta näin vaan. Noin, siihen tulee sininen valo. Ja sitten täällä pitää laittaa tämä näyttö päälle täältä. Tämä näytön laittaminen on vähän hankala. Mutta nyt lähti hyvin. Tuosta se laitetaan se näyttö. Ja sinne tulee sininen valo tuohonkin ja siellä lukee Windows. Nyt ollaan hyvällä merkillä. Nyt mennään hienosti. Otetaan vähän se. Se menee vähän aikaa. Otetaan ja otetaan. Se vähän aikaa lattaa sitä tilannetta ja meillähän tässä ei ole mitään kiirettä muuta kuin odottaa. No niin, siellä rupeaa tulemaan, se sanoo, että tervetuloa ja nyt siellä on jo Windows aika hyvin päällä, mutta otetaan vähän aikaa näin. Se lattaa ihan kunnolla. Ja sitä voidaan katsoa, että jos täällä pallaa kovin hirveästi valoja vielä tässä, se rullaa niin kuin tuosta huomataan tästä näin, tuo pallaa kovasti, niin se vielä lattaa siellä kiintolevyä ja ei ole syytä ihan hättäillä. Kuuluu semmoinen rotiina. Ja täällä on sitten näitä uusia tietoja. No, ei siinä mitään. Mutta se mikä vielä pitää ottaa, niin pitää ottaa täältä laatikosta hiiri ja näppäin. Nämä on irtonäppäin. Tässä on näppäimistö. Ja sitten tästä otetaan tämmönen hiiri. Se oli siellä laatikossa. Nyt siihen tuli joku, mutta en tiedä mikä siihen osuu. Käsi osuu, mutta ei välitetä siitä mitään. Ja tämä kone lähtee, että päästään sinne ohjelmaan, niin se on tämä VT täällä ylhäällä. Niin se on silloin, ja silloin kun tämä merkki tulee, niin silloin se on lattautunut ihan kokonaan tämä tietokone. Se on silloin hyvässä mallissa. Niin silloin voidaan lähteä hyvin tänne ohjelmaan. Eli tätä VT:tä tästä kaksoisklikataan. Näin. No se näyttö on tämmönen vähän valakonen, niin me päästään, siihen saa oikea näyttö, kun laitetaan eskillä. Tästä tää ESC-nappula. Näin. Mennään takaisin. Tää on nyt sen ohjelman päävalikko tässä. Siellä on erilaisia toimintoja voidaan valita. Ja tässä valikossa se toimii vaan näillä nuolinäppäimillä. Näillä vaan tässä. Nämä näppäimet. Näillä vaan joudutaan pelaamaan tässä valikossa. Ja tää ohjelma muutenkin, että siellä ei käy hiiri. Tää hiiren saa heittää laatikkoon vaikka silloin kun ollaan tässä ohjelmassa. Ja enterillä nyt sitten, kun on valittu joku kohta, niin enterillä aina kuitenkaan, niin kuin ennen vanhaa oli PC:ssä. Eli tästä tämä. Tää on hyvä enter-nappula tässä. Pui. Ja nyt ollaan takaisin. Ja jos tässä olisi ollut häiriö, niin tässä kohdalla, tämä normaalin kohdalla olisi lukellut häiriö. Ja siinä näkyy, se ei ihan lue suomeksi häiriö, että siinä ne ääpilikut puuttuu siitä, niin sitä antaa vähän omat merkit niille ään kohdalle. Mutta häiriö kumminkin. Jotta siitä päästään eteenpäin, niin se on hyvin yksinkertainen muuta kuin painetaan vaan jatkaa. Siellä on joko jauhot, ei se ole saanut ihan jauhoja tai jotain muuta vettä tai mikä on. Painetaan ja se rupeaa ja silloin se jää normaali tulee esiin. Jos halutaan panna tauolle, niin se pannaan tästä T-näppylästä. Se on nyt tuossa. Noin. Ja nyt siellä lukee tauko. Ja kun se pannaan jatkaa, niin se pannaan sitä Jistä tuosta. Noin. Niin siellä on sitten normaali. Ja tästä ohjelmasta lähdetään pois. Pois sillä keinoin, että painetaan eskiä. Ensin eskiä. Tätä täällä kulmassa. Näin. Noin. Se tuli tämä valikko, päävalikko. Ja täältä päävalikosta lähdetään, taikka tästä ohjelmasta lähdetään vaan tällä ruksilla näin.
Ja nyt ollaan sitä ohjelmasta pois. Ja toivottavasti sillä kone jää pyörimään, niin me voidaan sammuttaa tämä Windows. Ja Windows, jokainen tietää nyt mitä on, mutta kerrotaan näin vielä, että Windows, tämmöinen XP Windows sammutetaan tuosta, mennään tuohon käynnistä, kohta se on vähän typerä, käynnistä ja sitten sammuta ja vielä kerran tuolta Rikki se kysyy, että sammutetaanko vai mitä te sammuta. Se on sitä suomalaista ja amerikkalaista varmista. Se menee pimeäksi ja nyt vähän aikaa odotetaan, että se on tuo taulu pimeänä kuin yö. Windows, mitä se lukkoo, suljetaan. No sehän yleensä sulkee sitä. Se ei ole ihan niin kuin oven kiinni laittamista. Nui se sammuu ja nyt se on musta ja lopuksi vielä sammutetaan tästä tämä yö. Ei sammunut vieläkään toisen kerran. Nui, nyt se on sammunut. Kaikki on sammunut. Ei se sammunut vieläkin pitää. Tää on huono tää näppäin tässä. Mutta nyt se näyttää, että siellä ei ole minkäänlaista valoa. Silloin sieltä on virrat pois. Kiitoksia.